The British, Chinese, and United States governments have given the Japanese people adequate warning of what is in store for them. Elokuun 6. päivänä 1945, aamulla kello 8.15, amerikkalainen B-29 pommikone on matkalla pudottamaan maailman ensimmäistä sodassa käytettävää atomipommia Japaniin, Hiroshiman kaupunkiin. Little Boyksi ristitty yli 4 tonnia painava tuomiopäivän räjähde pitää sisällään 64 kiloa korkeasti rikastettua uraania, jonka tarkoitus olisi räjähtää valtavalla 15 kilotonnin eli 15 miljoonan TNT-kilon voimalla. Noin 300 metrin korkeudessa tapahtuu koko taivaan täyttävä, kirkas, yli 6000-asteinen räjähdys, muuttaen kokonaisen kaupungin keskustan silmänräpäyksessä tuhkaksi. 10 000 menettävät henkensä välittömästi, ja vain päiviä myöhemmin yli 60 000 menehtyy saamiinsa vammoihin tai radioaktiiviseen laskeumaan. Tästä surullisesta päivästä on kulunut aikaa 77 vuotta, joten uskallammekin lähteä kertomaan teille, rakkaat katsojat, mitä nämä pelottavat ydinpommit oikeasti ovat ja mihin perustuukaan niiden valtava tuhovoima. Toisen maailmansodan aikana aseteollisuus otti valtavia harppauksia, ja käytössä olevalle perinteiselle linjasodalle tarvittiin nyt pikaisesti muutosta. Kun tavallisessa linjasodassa molemmat osapuolet kärsivät vakavia tappioita, voitaisiin tällä uudella ydinaseteknologialla tuhota kokonaisia kaupunkeja ilman omia menetyksiä. Elokuussa 1939 Albert Einstein kirjoittikin kirjeen Yhdysvaltojen silloiselle presidentille Rooseveltille, että olisi hyvin todennäköistä Saksan valmistelevan ydinkoeohjelmaa. Vasta kuitenkin 1941, kun Yhdysvallat lähtivät sotaan mukaan, aloittivat he mittavan projektin, jonka määrä olisi kehittää ensimmäisenä toimiva ydinase ennen saksalaisia. Uraani on radioaktiivinen ja myrkyllinen alkuaine, jota esiintyy luonnossa yleisesti. Se on raskas metalli, joka painaa kultaakin enemmän ja väritykseltään hopean harmaa. Uraani luonnossa esiintyessään sisältää vain 0,3% uraanin 235 isotooppia, ja siksi sitä fissioreaktion aikaansaamiseksi pitääkin rikastaa. Ydinvoimaloissa käytetään kevyesti rikastettua uraania, jossa sen uraani 235 pitoisuus on vain 3%, mutta ydinaseissa uraani 235 pitoisuus on jopa 85%. Kun sitten tämä rikastettu uraani absorboi itseensä neutronin, tapahtuu ydinfissio eli atomin halkeaminen. Kun 2 korkeasti rikastettua uraani-isotooppia ammutaan toisiaan vasten valtavalla voimalla, saadaan aikaan fissioreaktio eli atomien siteiden halkeaminen, jossa vapautuu valtavasti energiaa. Plutonium on radioaktiivinen, synteettinen, raskas metalli, jota tosin kuin uraania löytyy luonnosta todella vähän, mutta sitä voidaan kuitenkin valmistaa itse ydinreaktoreissa. Toimintaperiaatteena teräksisen rungon keskelle asetetaan muutamien kilojen painoinen plutonium-239 isotooppipallo, joka ympäröidään rikastetulla uraanivaipalla säteilyn takaisin heijastamisen vuoksi. Ympärille asetellaan suuri määrä räjähdettä, jotka symmetrisesti sisäänpäin detonoidessaan puristaa plutoniumpallon kriittiseen tilaan, johtaen fissioketjureaktioon.
Jo helmikuussa 1941 julkaistussa Fritz Peyersin muistiossa todetaankin seuraavaa. Tällaisen superpommin räjähdyksessä vapautuva energia tuottaa hetkessä lämpötilan, joka olisi verrattavissa aurinkomme sisätilojen lämpötilaan. Tällainen räjähdys tuhoasi kaiken elämän laajaltakin alueelta, jonka pinta-alaa on vaikea arvioida, mutta mahdollisesti se hävittäisi isonkin kaupungin keskustaan. Manhattan Project oli amerikkalaisten ja brittiläisten rahoittama operaatio, jonka ideana oli kerätä kaikki maailman huipputiedemiehet yhteen ja kehittää fissiopohjainen ydinase. Projektin ympärillä työskenteli vuosien ajan kymmeniä tuhansia ihmisiä, joista suurelle osalle ei edes kerrottu, mitä olivat tekemässä. Vuonna 1945 toukokuussa Saksa lopulta antautui, mutta Japani kieltäytyy rauhanneuvotteluista. Monien vuosien kallis työ ydinaseen parissa on jo kuitenkin jo loppusuoralla, ja tarkoitus olisi suorittaa ensimmäinen ydinkoe Jornada del Muerton autiomaassa Yhdysvalloissa. Jotta pystyisimme käsittämään ydinräjähdyksen valtavia voimia, päätettiin räjäyttää ennen sitä vertailukelpoinen räjäytyspanos. Autiomaahan kasattiinkin 90 000 kilon kasa C4-räjähdettä, joka vastaisi 110 000 kiloa TNT:tä. Kun mittaukset oli suoritettu, olisikin aika nostaa maailman ensimmäinen plutonium-ydinpommi, eli The Gadget, 30-metrisen tornin huipulle. The Gadget sisälsi yli 30 erilaista räjäytintä, joiden tehtävä oli puristaa millisekuntien tarkkuudella plutonium-sydän kriittiseen tilaan. Kaikki oli nyt valmista, ja syvä hiljaisuus täytti koko erämaan. Voisiko tämä vuosien työ sittenkin onnistua? –16. heinäkuuta 1945 aamulla kello 05.29 räjähtää ensimmäinen ydinpommi. Lähes 20 kilotonnia detonoi autiomaassa iskien voimalla vielä 100 kilometrin päässä olevaan sotilastukikohtaan. Pommista hehkuvaa kuumuutta kuvaillaan yli 10 kilometrin päässä vielä tuskalliseksi. Koe oli onnistunut, ja tästä alkoi uusi aika. Atomiaika. Vain 2 viikkoa tästä amerikkalainen pommikone nimeltä Enola Gay aloittaa kuuluisan matkansa kohti Japania. Toisen maailmansodan jälkeen ydinkokeita on tehty eri maiden toimesta yli 2000, ja ydinaseita taitaa suurvaltojen hallusta löytyä tälläkin hetkellä arviolta 13 000. Plutoniumin ja uraanin rinnalle on tullut myös uusi tulokas, vety, jota kutsutaankin toisella nimellä lämpöydinpommiksi. Nämä lämpöydinpommit eivät ole vain 10 tai 100 kertaa suurempia, vaan voivat olla jopa 1000 kertaa tehokkaampia kuin ensimmäiset uraanipommit ja saavuttavat räjähtäessään 100 miljoonan celsiusasteen lämpötilan. Maailmassa on valtava määrä kaikenlaisia taktisia, mannerten välisiä, likaisia, puhtaita, sukellusveneestä laukaistavia fuusioydinaseita, mutta käytetään niitä vain aasinsiltana seuraavaan asiaan, eli ydinkärkeen. Nykypäivän modernissa ydinkärjessä on keskimäärin 200-600 kilotonnia TNT:tä, joka räjähtäessään muuttuu lämmöksi, säteilyksi ja iskuenergiaksi. Joten nyt kysymys kuuluukin. Kuinka kovaa 300-kilotonninen ydinkärki taivaalla räjähtäessään iskisi 2, 4 tai 10 kilometrin päähän? Luulen, että tämä selviää vain yhdellä konstilla.
Got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody. And you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from 1,000 fires. Sillä Se on dynamiittia siinä. Tämäkö on nyt sitä dynamiittia? Oo, ja oikein mukava väristäkin. Ja juman kautta sitä on paljon. Kyllä. Tässä laatikossa on 25 kiloa, eli kaikki nämä menee yhteen nippuun. Noniin. Ai että. Hyvä, että vedin nämä hanskat käteen, kun näillähän ei tee taas teippaushommassa niin yhtään mitään. Eli tosiaan laitetaan tonne tolpan nokkaan niin 25 kiloa dynamiittia. Ja se on aika iso niin kuin jyty, että jos mennään niin kuin numeroihin, niin se vastaa 25 kuutioa kaasua. Ja se vapautuu sieltä 6 kilometriä sekunnissa nopeudella. Niin se on ihan järjetön määrä. On jännä nähdä, mitä tässä tapahtuu. Ei muuta kuin baby kantoo ja menoksi. Pommipuistoon oli valmisteltu painetestausalue, jonka tehtävänä olisikin havainnoida, mitä 300 kilotonnin ydinräjähdys saisi iskuenergiallaan aikaan. Puiston keskellä olevaan punaiseen tolppaan asetettaisiin 25 kilon räjähdepanos, joka stimuloisi taivaalla räjähtävää ydinpommia. Heti kättelyssä pitää sanoa, että siitä 300 kilotonnin ydinräjähdyksestä 50% muuttuu lämmöksi ja säteilyksi, joten todellisuudessa paineiskuun jäisi vain 150 kilotonnin osuus. Etäisyydet onkin laskettu tämän mukaisesti. Käytössämme oli onneksi muutamia laskentatyökaluja, joidenka ansiosta tällainen testi pystyttäisiin toteuttamaan. Yksi niistä oli Hopkinson-Krantz skaalautuvuuslaki, jonka mukaan räjähteiden painevaikutus mitattavaan kohteeseen voitaisiin laskea kappaleiden tilavuuden mukaisesti, mikäli ne ovat samanmuotoisia ja käytettävä räjähde on sama. NukeMap-sivusto antoi meille lisäinfoa siitä, mitä tapahtuu, kun kappale räjäytetäänkin taivaalla, eikä maan päällä. Viimeisenä UN Safeguard, joka laski meille molemmista panoksista syntyvät paineet. Näin siis päästiin lopputulokseen, että 25 kilolla dynamiittia saataisiin aikaan sama paine 8 metrin päässä kuin 150 kilotonnin TNT-panoksella noin 2 kilometrin päässä. 15 metrin etäisyys dynamiitista kuvastaisi ydinpommin kohdalla nyt 4 kilometriä. Ydinräjähdyksestä niin se on silloin tämmöinen kaksivaiheinen lämpöydinpommi eli tämmöinen fuusiopommi ja niissä on noin 100 miljoonaa astetta. Se räjähdyksen lämpötila, että olisiko dynamiitissa ehkä kuin 4-5 tuhatta. 1000 vaan ei 1000 miljoonaa, vaan pelkästään 1000, niin se jää niin paljon vajaaksi. Tässähän ei tule juuri mitään lämpövaikutusta, tämä on pelkkä painevaikutus. Oho. Tulee oikein tämmöstä retrot penkit ja ihan official testaus. No näin on kyllä komea. Eiks sun siistä aina? Tsekkaas toi. Mikä toi? Toi tolpan pohja. Ai jumakauta. Muuten nyt luullaan kulkukoira. Niin on. Mitähän nyt kaulapantaa? No oi. Jos sulla on kaulapanta, niin nyt se näyttää vielä paremmalta. Katos tätä. Mua nyt pelottaa vaan, kun on kaulapanta, niin ihmiset luulee, että se on teipattu tuohon tolppaan kiinni. En ole oppinut ymmärtämään tänä päivänäkään jätkien huumoria. Ja idea on se, että käytännössä lippusiiman sisäpuolinen alue
on sitä täystuhoaluetta, eli siellä rakennukset sortuu ja kaikki menee ihan murskaksi ja tuhoutuu niin sanotusti. Niin, jotta saataisiin jotain järkeviä tuloksia tuohon kameralle, niin me ollaan laitettu tänne täystuhoalueen ulkopuolelle nämä tuotteet, jotta sitten pystytään vähän katsoa, että miten ne käyttäytyy siellä. Ei täsmälleen siellä ydinräjähdyksen sisäpuolella, vaan nimenomaan siellä vähän kauempana räjähdyksestä. Valmistelut alkoivat olla loppusuoralla. Ja seuraavaksi pommijätkät siirtyisivät 50 metrin päässä sijaitsevaan suojaan, joka vastaisi paineiskultaan 10 kilometrin päässä räjähtävää atomipommia. Tämä on ihan järjetön isku. Että jos me ollaan niinku, sanotaan, että räjähdyselämyksessä niin painetaan kilo tohon ja kattellaan 20 metrin päästä ja sekin tuntuu kuin lapiolla rintaan löys, niin mä veikkaan, että tuossa saattaa torttu koskettaa pöksyn kaulusta. No niin, jengi valmiina. Hei, ollaan ready. Ollaan yläpemmat. No niin. 3, 2, 1. Siikat tonne puihin, siikat tonne puihin. Mulle kahvikopista lähti tommonen kärpäs. Oh, kato, niin lähtikin. Tää on hyvä tää, voi morjes! Eihän. Tässä on sellaista aitoa atomipommi tuntuu. Dynamiitti teki tehtävänsä ja sen luoma paineaalto iskeytyi ystäviemme asemiin varmalla otteella. Mutta eiköhän mennä katsomaan, mitä tapahtui hieman lähempänä. Kattokaa, että tuhon määrää tää kentällä. Täällä on oikein railakkaat pippalat. Tolkun häivää, että tää sohva meni ihan paskaksi. Täällä on jalat vielä maassa. Joo, täällä näin. Eikä miettikää, niin kun noin 2 kilometrin päästä vielä menee pihalla sohvat. Ja hei, tsekakkaa tuota kukkaa. Sitten lähti kaikki lehdet irti. Toi muovipussi oli sohvan takana ja se repesi silti. Tää on hyvin kyllä vähän käy mennyt vastatuulessa. Joo. Tää on ihan lees tästä, kato, haukirannasta. Ja kaikki niin kun nää pintalaudat lähti tästä irti. Tulee eristeet näkyviin. Ei oo ihan hirveän homeessa ollut. Ei ois ollut. Tekee hyvin kanssa sen, kun tässä just luki, että suurin osa rakennuksista tuhoutuu, niin et kyllä varmaan menee just kans seinät nuriin ja tälleen, niinku, jos jotain meinaa jäädä pystyyn, niin kanssa menee niinku korjauskelvottomaksi kuitenkin. Mutta Bora kyllä oli ihan mestari. Joo, ja siis tässä ei ole mitään puuta edessä, että on kaikki ihan vaan painevaurio, tää peltien meno. Kyllä. Ja miettikää, tässäkin on nyt takapenkit tullut alas. Niin ne oli ylhäällä. Joo, se on jotenkin niinku tää takaa on mennyt lisää paine tästä painottaa penkit ihan kokonaan alas. Ja toi kojelauta on paskana. Soittimen mankka lähtenyt irti. Noniin. Eikä jos haluatte purkaa helposti soittimen tää etupaneeliin, niin käyttäkää ydinohjusta. 3, 2, 1. Siikat tonne puihin, siikat tonne puihin.
Siis mikä on ihan uskomaton juttu, niin katoppa. Sampo Rosenlöv. Ei ikkunoita kiinnostanut yhtään, mutta kattokaa sitä viereinen koppi. Ootteko valmiita näkemään, millainen tuho täällä kopissa on? Tsekatkaas tää. Aivan paskana koko koppi. Siis kattokaa, täällä on kaikki lamput tippunut. Ikkunat hajalla. Täällä on patterit tippunut seinästä. Tää on aivan. Loiset putket täällä on rikki, täällä on tippunut katosta ja... Tää on aivan sönderkaput. Karkkipussikin tippunut pöydältä. Olipas se kova pamaus. Tämä tuli kyllä minullekin yllätyksenä. Mitähän jätkille jäi äskeisestä räjähdyksestä epäselväksi? Kun päättävät tehdä sen vielä kerran, totta kai uudestaan. No, ainakin lelukoiramme oli selviytynyt äskeisestä koettelemuksesta vahingoittumattomana, ja näköjään pommihenkan äidin vanha Volvo pääsee nyt 2 kilometrin rajalle. Mutta mitä ihmettä sinä nyt oikein teet? Pojat taitaa kyllä jo odottaa sua tuolla suojassa. No ehkä. No, jos mä tallennan tää kyllä. No, jos mä menen hommissa. Kiitos, kun katsoit Pommijätkien tämänkertaisen jakson. Muista tilata kanava ja nähdään taas ensi kerralla. Toi on ihan älytön toi pamaus. Toi on ihan sikkiä kamaa.